Pikkuahan ohjastaa myöskin monen vuoden offroad-historian omaava Tero Karhu. Ja parina siellä on Mikko Mäkinen. Ja Pikulla on sponsoreina Karhu Kopla Oy ja Polar Autotarvike. Näyttää siltä, että Karhu-Tero sai tuon pinkkuunsa mahastaan kiinni, ottaako sieltä pienen pakin ja ottaa sitten uuden pompun. Jos tuossa samassa kohtaa meni hienosti hyppäämällä Pinkku Suzukikin, niin kyllähän tuon pinkukin sieltä pitäisi tulla. Kumi palaa ihan mallikkaasti ja kalliin siirrokin menee. Pätkällä tuolla on Hämeenlinnan omat pojat, Mika Haavisto ja... Siellä takaritiimalla loikkii auto kyllä siihen malliin, että onko siellä kytkivät ja Brownerialla laiko oikein pysäyttä, mutta sinne lähtee ja esille. Tämä piiriä Suzuki on varustettu 1,3 litraisella isolohkolla, näin on kirjoitettu tänne. Ja kuulevat tarkemmat tiedot autosta. Ja näin sinne kaasari lähtee renkaiden päälle jälleen kiinniämään. Todella hienosti menee, ei mitään ongelmaa, ei tarvitse edes kaasulla mennä. Riittää kun ollaan vähän se pörättää pintakaasua aina. Sehän ei ole kuljettajan vika, jos rata rakennetaan heikoksi. Se on vaan tuon 1,3 litraisen isolohko Suzukin vahvaa voimaa, kun sillä pystytään syötämään sellaisia maaseutukoneiden renkaita. Ja nyt on kyllä kasarilla magneettista, nimittäin
mukana Antti sanoo Hampari, että tonnepäin ja Kasari kääntää rattia toiseen. Ja nelonen jo siihen. Ei siihen välttämättä kuitenkin on. Kukkavaa niin ei ole renkaamista, sillä ei varmasti ole vaikea ole, mutta nähdä, mutta seuraavalla vuodella ja Sankara kentää Pekara ja Karri Rekkulan jolla ei lähtenyt. Pienet renkaat renkaaminen välissä voi olla jänniä paikkoja. Mutta toivottavasti Kukkavaa pysyy eteen vaijerin tuolla nipusta ja oikean puolella, niin kautun vaurioita tulee enää yhtään enempää. Edelleenkin koko ajan suurempaan arvoon, kun pääsee Mika Haavisto ja Seera Suomalainen Suomessa tällä hetkellä päättävän erittäin sammuttuun, kun koko meni hienosti tuonne konkin päälle ja suoritti todella upeasti tämän leikin. Ja nyt siellä Samuli nostaa vähän sen ylittäen tuota autoa, mutta kun saa yhden rinnan tuonne päälle, niin varmastikin voi hieman helpottaa puhumaan takaisin tarkoittaa linjaan, että reissi ei tuosta nostaa kontin päältä kaadu mitään. Näin, nyt se alkaa siihen nousemaan todella hienosti. Nyt Mokkainen kanssa suoraan itseltään sitten. Ja jännittävä paikka tässä ykköspätkänä tulee todella niin siinä vaiheessa, kun tuo puuta hyppää tuon alemmalle kontille, mutta Kukkasta on myöskin, kun antaa mitään isoa ongelmaa. Tää tulee ihan tahallaan. Ja näin sieltä alkaa Kukka olemaan alaspäin. Siellä ollaan vähän se pohjailu varassa. Ottaako tuolta metallikulmaa vähän niin, että ei tehty. Siellä on tuolta kontossa nyt perään maaliset kulmat ja nyt sieltä ollaan vähän maastaa jumissa. Nostellaan hydrauliikalla vähän se perään, niin onnistu. Noin, pikku loista. Marko Kuski lähti. Voitu saatiin vähän sen soundia. Sieltä lähti paineen, niin sehän ei mennä ilmaa haittaa mitään. Ja nyt tuo Ahterilainen ihan kostautuu. Näin Kukan voittaa kävelyt maalia kohti päästä maalia. Ja todella hienosti ja